Hei paisaano, tervetuloa takaisin Superparokki Supershowhun. Tällä kertaa mä ajattelin höpötellä noista Nintendo-ekoista konsoleista, tai jos jotain Color TV-gameia ja Game Watchia ei lasketa. Eli Famicomista, jos tuli meidän Nessi, Super Famicomista, jos tuli meidän Nessi, ja sitten Nintendo 64, joka oli meillekin Nintendo 64. Ja tätä käsikirjoittaessa selvisi, että mulla on tosta ekasta itse tuplasta enemmän kerrottavaa kuin 200 yhteensä, mutta ihan sama, halusin höpöttää niistäkin, ja niistä ei varmaan riitä materiaalia omaksi videokseen. Mutta pitemmittä pölinöitä, eiköhän vaihdeta vähän kuvakulmaa. Tässä yksi aarteistani enempi vähempi Complete in Box vuosimallin 83 Famicom. Tekee mieli sanoa, ettei näitä ole Suomessa kovinkaan monta, mutta aina kun sanoo jotain tollasta, niin joku linkkaa kuva, missä autaili tähän kyseistä juttua. Tää on kuvissa kauniin vitivalkoinen, mutta alkuperäisesti todellakaan enää tän näköisiä. Tää kamerassa vähän vääristää ja tää mun oma on vielä keltampi kuin mitä teille näyttää. Ja tässä itse masina. Multa ei löydy länsimaalaista Nessiä, joten en voi tehdä kunnollista koko vertailua, mutta huomattavasti pienempiä ja kepposempia. Ohjelmat on eri värisiä ja pyöreämpi reunaisia, mutta muuten semmosia totutunlaisia. Ne on tosi pultattu kiinni konsoliin ja nämä johdot on tosi lyhyitä. Ne mennään se riittää tässä mun kommentissa retropelin nurkassa. Tää koko laite on selvästi suunniteltu semmoiseen laatikkomaisen telkkari eessä lattialla istuville pikkutenaville. Kakkosohjelmassa on semmoinen kummallisuus, että siitä puuttuu start ja select, mutta löytyy mikrofoni. En käyttänyt tätä japanissa pelatessa muuhun kuin kaksinpeleissä kaveri rölläämiseen, koska mitä siihen puhuu kuuluu telkkarista, mutta legendan mukaan ekassa Zeldassa oli yksi muuten tosi kestävä isokorvainen vihu, joka kuoli mikkin puheessa heti. En tiedä oliko se totta, mutta tämmönen herrasmies nimeltä Chikori on ladannut todistusaineistoa. Vinkki tähän näin käännettiin länsiversionkin ohjekirjaa, vaikka siinä ei tietenkään ollut mitään mikkiä mihin huutaa. Moni tenava luultavasti vaan kiljupäin telkkaria ja ilautti vanhempia suuresti. Tässä edessä on myös tämmöinen liitäntäportti kaikkea tämmöisiä lisälaitteita varten. Se on hyvin helppo avata, jos ei käytä hanskoja. Kas tämmönen. Siihen saa laitettua muun muassa säpperin tai sitten tämmöisen hyvin kuuluisan voimahanskan, joka on ihan yhtä huono kuin mitä siitä sanotaankin. Kasettireikä on tämmöisen läpä alla ja kivasti muotoiltu niin, että näkörajoitteeksi voi pistää pelisisään oikein päin. Melkein mun suosikki juttu tässä konsolissa on, miten tämä ejektiivuppu syöntää pelit suoraan ulos koneesta. Monien muiden, varsinkin kloonisysteemien kanssa, niissä pitää nituttaa silleen tuskaisesti aina nurkka kerrallaan, ja sitä on vaikea kuvailla, mutta se oikein tuntee, miten ne ottaa vahinkoa. Sitten kiinnostaako ketään takaliitännät? Minua ei muuten, mutta tämä paljastaa sen, miten hankalia näiden tosi vanhojen konsolien liitännät on. Nykyiset konsolit käyttää HDMI:tä ja sitten oli RGB:tä ja joskus karttia, mutta ennen näitä universaaleja standardeja konsolit käytti jotain antennikaapeleita ja ne oli vähän joka paikassa erilaisia. Vähän aikaa muistaakseni osannut itse yhdistää meidän Nessiä ja vanhempia piti aina säätää se. Tämä toimi Japanissa Japanin telkkarilla kuin unelma, mutta Suomessa ihan erilainen signaalityyppi ja tuo liitinkää ei vaan mene kiinni mihinkään. Yhden kaverin kanssa koitettiin morata tämä toimimaan leikkaamalla japanilainen ja suomalainen kaapeli poikki ja sitten punomalainen yhteen, mutta ilmeisesti signaalit vaan ei toimi sillä lailla. Tämän pystyy modaamaan ihan oikeasti toimii suomalaisessa telkkarissa, mutta se vaatisi vähän jotain, että ymmärtäisi virtapiireistä jotakin. Sain yhden sähköamiksen käyneen kaverin kerran lupautua auttamaan, mutta hän on yhtä kuin minäkin pitemmissä projekteissa ja onnistuu vaan purkaa toisen näistä alkuperäisistä Famicomeista. Mutta tehdään unboxaus loppuun. Tossa on muuntaja, mutta mä puhun niistä vähän myöhemmin. Tässä on myös useampi tämmöinen ihan täysin minttikuntoinen, semi-mielenkiintoinen lippulappunen. Sarjakuva, ohjekirja ja sitten jotain muita randomeita. Jänni on varmaan tää sarjakuva tai, kuten vanhempini edelleen sanovat, Magna-piirustus. Sen nimi on Corega Family Computer, eli tämä on perhetietokone. Famicom on siis lyhennetty tosta nimestä. Tässä joku poika nimeltä Manabu kutsuu tytön nimeltä Kyoko luoksensa pelaamaan Famicomia koulun jälkeen, mutta tyttö vaan negaa, että et kuitenkaan pärjää ja antaaks äitises pelata viime kerran jälkeen. Sitten Manabua seuraa kotiin joku vielä pienempi tenava, jolla jostain syystä häntä, ja se tulee sisään ihan omiin luvia ja vaatii herra pelata myös. Se on ilmeisesti jonkin sortin Ultimate Pro Gamer, mutta sitten kun Manabun äiti tuo eväitä, niin tää Mehu vie pojalta tajun. Mehua kaatuu konsolin päälle, mutta ei hätää, hän puhdistaa konsolin silmäsäteillään. Onkohan tää ensimmäistä kertaa, kun pika ääniefekti esiintyi virallisessa Nintendo-tuotteessa? Peräti 11 vuotta ennen ekaa Pokemon-peliäkin. Saatan ehkä kuulostaa jännemmältä kuin mitä tää on, sillä pointti on vaan selvästi köykäisen tarina siivi selittää, miten pelikonsolit toimii ja varoittaa tekemästä juttuja, mitkä rikkois niitä. Jos oikeasti kiinnostaa, niin yksi mua kovemman tason nörtti on vaan joutunut kääntämään tämän koko jutun englanniksi, ja mä pistän linkin descriptioniin. Tää häntäpoju on muuten nimeltään Konkichi, ja oli vissiin Famicomin alkuperäinen maskotti ennen kuin Nintendo antoi homman Mariolle.
Tämä sarjakuva julkaistiin ilmeisesti vuonna 1985, ja tarkkasilmäisesti saattaa huomata semmoisia pieni yhdennäköisyyksiä edellisenä vuonna alkaneeseen pienehköön Never Heard-sarjaan nimeltä Dragon Ball. Tämä ohjekirja on semmoinen kuin odottaisikin, ja sieltä kaikkea ohjekirjamaisia juttuja. Kuinka ollakaan useampi aukema käsittelee sitä, miten tämä kytketään erilaisiin telkkareihin kiinni, koska se ei ollut kauhean helppoa. Jännintä on varmaan tämä takaa löytyvä takuulomake Tsudeemi. Laite on ilmeisesti ostettu Heiseen vuonna 1, eli meidän kalenterin vuonna 1989 heinäkuun 2. päivänä, ellen ihan väärin muistan Japanista saakka kesälomat noihin aikoihin. Liike oli Daivan päämyymälän leluosasto Kanazawan kaupungin Korimbo-alueella, ja kappas se on vieläkin pystyssä. Tää näyttää vähän tutulta. Joo, mä olin vastapäätä, kun kuvasin Yakuman Gokumatsuria. Tää on kuitenkin puolimiljoonan ihmisen kaupunki, ja mä ostin tän toiselta puolelta jostain ihan pikkukirpparilta, ja tää tuntuu pikkusen yhteensattumalta kuitenkin. Tässä lapussa kehotaan varmistamaan, että se päivämääräinen liike tosiaan löytyy tuossa manuaalin takaa, ja sanotaan, että on niin ja vika, jos tää laite menee rikki. Kokaku niin kudasai masyou ni onegai itashimasu. Jos multa olisi joku kysynyt eilen, että onko oikein sanoa tolleen, niin mä olin sanonut, että ei siinä taitaa olla yksi kohtelustaso varmaan liikaa, mutta näköjään natiivi on kirjoittanut tän tälleen, niin kai se on sit oikein. Niin, ja ton alla oli vielä semmonen lappu, joka anoi olemaan purkamatta konsolia ja tunkematta haarukkaa expansion porttiin. Ihan hyviä vinkkejä elämän kannalta. Tähän oli myös tämmönen lisälaite nimeltä Famicom Disk System. Siihen kuuluu kartusirööriin tungettava laite, joka antaa kai vähän lisämuistia konsolin käyttöön ja kytkeytyy tuohon isompaan asemaan, joka lukee diskettejä. Ne on vähän meidän 1.44 megan korppuja pienempiä ja keltaisia, mutta kaksipuoleisia. Tämän idea oli kai tehdä peleistä halvempia ja mahdollistaa tallentaminen, joka ei onnistunut noissa varhaisemmissa kaseteissa. Japanin pelikaupoissa myytiin tyhjiä diskettejä ja niissä oli tämmöisiä kioskeja, missä pystyi kirjoittamaan niille uusia pelejä ja uutta kasettipeliä halvemmalla. Monet tunnetut pelit ilmestyi ensin tälle, ja jonkun huhun mukaan Nintendo mennessä yhdessä vaiheessa ryhtyy pelkästään julkaisemaan uusia pelejä Disk-systemille. Teknologia kuitenkin kehittyi niin, että perinteisten kasettien tekeminen tuli halvemmaksi, ja niillekin pystyi tallentamaan. Nämä diskit oli myös aika epäluotettavia, muun muassa koska yksi tapa säästää oli jättää tämä korppujen kohtuu tärkeä metallinen suojus pois, ja niiden kopioiminen merirosvostarkoituksessa oli muutenkin tosi helppoa. Disk-systeemin valmistaminen lopetettiin vuonna 1990, eikä sitä koskaan julkaistu Japanin ulkopuolella. Nämä levyasemat on myös tosi epäluotettavia, ja yleisen virheen mukaan näissä on joku hihna, joka on joko rikki tai vaihettu, eikä minun omastaan vaihdettu mitään. Jaksoin kerran ostaa niitä varahihnoja, mutta sit en muistanut tehdä niillä mitään, ja nyt en ole muuton jälkeen enää nähnyt niitä. Aika moni minun tarina päättyy näin. Vaikka mitä tekisin, tää jää aina tähän hei pistä levy sisään animaatioon, mutta täytyy sanoa, että tässä on kahden kissan kanssa asuvalle jotain hyvin tuttua. Ihan kuriositeetti siis, mutta näin jälkikäteen miettynä ei ollut ehkä kaikkein fiksuin veto maksaa itteni kipeäksi postittamalla näitä Suomeen. Tai itse asiassa mä postin näitä 2. Ja 3 näitä juttuja, missä yhdistetään konsoliin kiinni. Mutta jos Famicom ei toimi suomalaisessa telkkarissa, niin onks mä vaan ollut pelaamatta näitä sitten? Hei, vaan jo ennen Suomeen palaamista ostin joku sen kloonisysteemin. Nämä on myöhemmin suunniteltuja ja Kiinassa halvalla valmistettuja epävirallisia, mutta ilmeisesti ihan laillisia laitteita, jotka pyörittää vanhoja pelejä moderneilla liitännöillä. Jotkut pyörittää myös Super Famicomin pelejä ja mulla on myös tämmönen kannettava, millä laitetaan pelit taakse niin kuin Game Boyssa. Mä itse vähän yllätyin siitä, miten paljon näitä loppujen lopuksi löytyy, kun kolus kaikki hyllyt ja sohvatyynyjen välit, mutta nämä on halvimmillaan jotain 10 luokkaa ja yleensä boksahtaa siinä jossain 100 pelitunnin kohdalla. En ole yhtään varma, miten moni näistä enää toimii, saati sitten niiden ohjaimista, mutta ne sentään toimii ristiin toisiinsa. Ostan näitä Japanissa aina, kun käy muutama, ja joskus kaverit tuo mukanaan tuliaisina, ja näitä voi löytää ihan huutonetistäkin tai jostain järkevää hintaa. On myös tämmöisiä kalliimpia Gucci-malleja, mihin voi laittaa 3 tai useamman eri konsolin pelejä, ja ne saattaa tukea langattomia ohjaimia ja kaikkia grafiikka-upscalauksia ja semmosia. Joku päivä pitää varmaan itsekin siirtyä tollasiin, mutta Nintendo vaan tuottaa niin kovaa laatua, että 30 vuotta vanhan raudalla pärjää toistaiseksi aika hyvin. Luotettavuuden jälkeen näin huonon puoli on se, ettei ne tue muutamissa myöhemmissä peleissä löytyviä ylimääräisiä äänipiirejä, jotka lisää vaihtelun määrän kerroksia musiikkeihin. Näitä oli muun muassa Jumalainen soundtrackin omaavassa Lagrange Pointissa, Akumajo Densetsussa eli meidän Castlevania 3 ja Gimmickissä. Ostin ton muuten aikanaan noin 20, mutta se hinta on sitten 15 kertaistunut. Peli kuulostaa periaatteessa hyvältä näinkin, mutta kun korvat ovat kerran kokeneet Gimmickin täyden soundtrackin suloisen sivelyn, niin tästä kuulee vain ne puuttuvat kohdat.
Luulin ongelmani ratkenneen, kun ostin tämmöisen vähän epämääräisen ilmeisesti Konamin Kiinamarkkinat varten valmistaneen Famicomin yhdessä konissa niitä Kuopion retropeliiktä pyörittäviltä tyypeiltä. Shoutout muuten heille, ovat upeita ihmisiä. Tämä tukikin niitä äänipiirejä ja kuulin niiden sulat melodiat ensimmäistä kertaa vuosiin, mutta jostain syystä tämä hidastaa pelejä sen verran, että se juuri jo huomaa ja näköjään pelkästään ykkösohjelmasta löytyvä startti ei enää toimi ja peli ei saa enää käyntiin. No, näitä sattuu. Tämä ongelma ratkesi vasta pari vuotta sitten, kun ostin yhdeltä kaverilta AV Famicomin. Se on vähän modernien konsolien laitteversioita vastaava kapistus, jonka Nintendo julkaisi, kun Superit oli jo ilmestyneet. Nuo 2-4 palloa, mitkä on näkynyt tällä videolla ja ziljoona kertaa, muuten Famicomin logo. Tässä on moderneihin telkkareihin hyvin sopiva AV-liitäntä ja muutenkin tässä vaan tuntuu, että tämä on tehty Nintendo, mistä tämä kestää. Ohjaan näyttää enemmän SNES-ohjaimelta, mutta tuntuu pyörään takapuolensa vuoksi sitäkin paremmalta ja on minun makuun ihan riittävä autenttinen. Ja voi kyllä, tämä tukee niitä äänipiirejä. Famicomissa on Nessiin myös semmoinen mielenkiintoinen ero, että pelikahetessa on paljon enemmän vaihtelua. Kirby on pinkki, Salamander eli meidän Life Force on läpinäkyvä, jotkut pelit on kultaisia tai hopeisia, ja Rockmanit eli meidän Megamanit on kaikki eri värisiä. Kaunis ja vähän hintava värisuora. Monilla julkaisijoilla oli myös omanlaiset kasettinsa. Esim. Namco oli tämmöisiä, missä on joku julkaisujärjestysnumero nurkassa ja jotain screenshotteja, Bandailla tämmösiä pyöreäreunaisia, Taitolla ja Alekolla tämmösiä ja Sunsoftilla tämmösiä. On myös tämmösiä vähän isompia kasetteja, jossa on kai, en mä tiedä, jotain ylimääräisiä piirejä semmosia sisällä. Näiden etiketeissä näkyy myös asioita, jotka ei ollut meillä päin vielä ihan mahdollisia, kuten 80-luvun standardeille aivan liian vähipukeisia anime-tyttöjä, Mihail Gorbachev, Erwin Rommel hakaristilipun kanssa ja hei, mitä tässä nyt enää kainostelemaan, kirjaimellisesti Hitler. Hitorano Fukkatsu Top Secret, eli Hitlerin henkeä herääminen huippusalainen, lokalisoitiin länsimaihin nimellä Bionic Commando. Siinähän pahis on käytännössä auto ilman viiksiä. Mike Tyson taisi olla meilläkin pelinsä kannessa, ja en ennen lähikuvauttamista tajunnut, miten likainen tämä kasetti on. Ja tätä ei kai lasketa, koska tämä vaan sijoittuu Jeesus-nimisen avaruusasemalle. Niin, ja nämä on tietenkin paljon pienempiä, ehkä puolet Nessi-pelin koosta. Moni ei tiedä, mutta nehän on vaan täynnä ilmaa oikeasti. Mutta miksi meidän Nessi näyttää sitten niin erilaiselta? Tarina, mitä yleensä kerrotaan miljoonista käsittelevissä YouTube-videoissa ja kas nykyään suomenkielisessäkin Wikipediassa on, että Jenkkien pelimarkkinat romahti lähes täysin vuonna 1983 ja Atarit ja Commodoret sun muut oli ihan konkurssipartaalla tai jo nurin. Nintendo halusi viedä tätä uutta pelimasinaansa näille Amerikan rikkaille markkinoille, mutta paikalliset kauppaketjut ei halunnut myyä videopelikonsoleita enää. Laitteita siis tehtiin mahdollisimman tylsän kotitietokoneen näköinen ja pelit suunniteltiin menemään sisään niin kuin VHS-nauhurissa. Jo nimi Nintendo Entertainment System koittaa peitellä sitä, että kyseessä on oikeasti videopelikonsoli, ja sitä koettiin markkinoida myös Lenuna julkaisemalla sen kaverina Robotic Operating Body eli ROB, joka on ollut pelattavana uusimmissa Smash Brosseissakin. Mutta löytyy yksi niistä peleistä, joka on tarkoitettu pelattavaksi sen kanssa, mutta ei itse robottia. On nähnyt semmoisen livenä vaan kerran, ja sekin oli jonkun pelikaupan maskotti, joka ei ollut kaupan. Näin siisti tarinat yleensä oikoo vähän mutkia, eikä historianmaisteri Vaisto salli kertoa tätä eteenpäin faktana. Tykkää kuitenkin kasuaalisti viittaa vuoden 83 suureen videopeliromahukseen, niin kuin se on joku asia, mikä ihmisten kuuluisi yleisesti tietää. Tosi, minun kaverit on aika pautuneet nörttejä, ja ne monesti tietääkin. Meille Eurooppaan tuli tosiaan tämä jenkkiversio sitten pari vuotta myöhemmin, vaikka mulla on kyllä selkeä muistikuva, että naapuri Janilla oli se isä Venäjältä hakemaan joku piraattikonsoli, joka oli ihan Famicomin näköinen. Eli on näitäkin ollut. Mutta siirrytäänpäs vihdoin seuraavaan konsoliin. Kas tässä aito alkuperäinen Super Famicom. Nyt jos joku ihmettelee, että eikö tuo tismalle sama kuin meidän SNES, niin on enimmäkseen oikeassa. Amerikkalaiset sai tästä oma versionsa, joka on kulmikkaampi ja pikkusen eri värinen. Vaikka violetti ja harmaa kuuluu suosikkiväreihini, niin täytyy sanoa, ettei tää kapistus viehätä yhtään. Koitin monen minuutin ajan etsiä selitystä sille, että miksi jenkkiversiossa piti taas tehdä eri näköinen, kun videopelit oli tuossa 90-luvun alkaessa selvästi semmoinen juttu, mitä taas haluttiin ostaa. En löytänyt mitään erityisen vakuuttavaa selitystä tälle, mutta monet arvelee, että olisiko Nintendo of America vaan, kun ne menestyi Nessinkaan niin hyvin, niin halusi taas näyttää, että kattokaa, me kyllä tietää, millaisen konsoli amerikkalaiset haluaa. Ikävä kyllä, vaikka Japan ja Euroopan versiot näyttää toisiltaan, niin niiden pelit ei ole yhteensopivia keskenään.
Niissä on semmoinen sisäinen region lock, ja ainakaan mun tietääkseni sen kiertäminen ei ole erityisen helppoa. Näiden mallien ja sen amerikkalaisen version välillä tätä ei kuitenkaan ole, koska en mä tiedä, se erimuotoisen kasetin kai ajateltiin olevan riittävän paha este. Tää on kuitenkin helppo kiertää kovertamalla rööriä pikkusen jollain puukolla ja sitten katkaisemalla pari pinniä lukupäästä. Tai ihan totta puhuen mä ostin tän Suomesta vaihtovuoden jälkeen jo modattuna, joten en oo ihan varma miten kova homma tässä oli. Tää karttikaapeli on myös käsittääkseni modi, vaikka mun mielestä tämän pitäisi näkyä myös tuolla AV Famicominkin käyttämällä kaapelilla. Jos tää on joku ilmiselvä syy, niin kertokaa ihmeessä. Moni luulee mua joskin teknisesti taitavaksi retrovelhoksi, mutta oikeesti mä oon vaan joku tyyppi, joka haluaa ostaa Japanista kauhean kasan pelejä ja tietää niistä pikkusen jotain. Miksi me sitten saatiin NESistä jenkkiversio, mutta SNESistä japaniversio? Tästäkään en löytänyt kunnollista vastausta, mutta yksi yleinen hypoteesi on, että Euroopan Nintendossa saatiin päättää kumpi otetaan, ja ne päätti ottaa tän, joka ei näytä ihan kamalalta. Sanoisin muuten kiitos, mutta toisaalta jos oltaisiin saatu toi rumempi, niin ehkä eurooppalaisetkin pelit pyöris mun konsolilla ja olisi helpompi löytää uusia pelejä. Vähän semmonen 50-60 tilanne. Mikäs se Nintendo seuraava konsoli sitten olikaan? Niin joo, kiitos muistutuksesta. Tästäkään mulla ei ole ihan hirveästi sanottavaa, sillä tästä eteenpäin pelikonsolissa ei ollut enää merkittäviä eroja mannerten välillä. Saturnissa taisi olla eri värejä ja ekasta PlayStationista eteenpäin tuli näitä myöhempiä laittimalleja, mutta ne on vähän eri juttuja sitten. Totta puhuen tää on ehkä mun vähiten suosikin konsolisukupolvi, kun musta tuntuu, että melkein kaikki varhaiset 3D-pelit on vanhentunut tosi huonosti verrattuna niihin aikaisempiin 2D-peleihin. Kaikki oli pakko olla 3D, kun se oli se uusi hieno juttu, mutta siinä heitettiin pois 10 vuosien kokemus 2D-grafiikan ja pelattavuuden suunnittelusta. Mutta tästä ajasta mä teen varmaan oman videosa joskus. Pari kaverilla on tismalleen päinvastainen näkemys, joten voi ottaa paidat pois ja tapella tai jotain. Mä olin itse asiassa Japanissa tosi lähellä jättää koko konsolin vaan vaihtariasuntolaan muiden iloksi. Päätin kuitenkin ottaa mukaan, koska yhdessä divarissa, missä kierteli, oli joku loppuun myynti, ja siellä irtosi kirjaimellisesti eurolla sellaisia never heardejä pelejä, kuten Ocarina of Time, Banjo-Kazooie ja Daikatana. Enää mä nyt tämmöisiä voinut sinne jättää lojumaan. Nämä ohjaimet on myös harvinaisen hyväkuntoisia, ja kun on tuodaan jonnekin tapahtumia pelattavaksi, niin useamman kerran mua on kehuttu tattieni tiukkuudesta. Näissä japanisissa konsoleissa on vielä yksi jännä puoli, mitä varten pitää puhua vähän sähköstä. Pelikonsolithan tunnetusti tarvitsee sähköä, ja useimmiten sitä saa seinästä. Suurimmalla osalla konsoleista on tämmöinen ulkoinen muuntaja, eli mötikkä, mikä laitetaan seinään kiinni ja mistä kulkee johto konsoliin. Näissä japanilaisissa on tämmöinen japanilainen töpseli, joten nehän saa Suomessa kiinni helposti seinään pistämällä tämmöisen liittimen väliin, eiks niin? Näin voi periaatteessa tehdä, mutta todennäköisesti samalla käristää laitteensa, koska suomalaissähkössä on vääränlainen jännite. Ihan totta puhuen mä en ole koskaan täysin tajunnut, mitä jännite tarkoittaa, mutta jos laitteeseen tunkee liian pieneen jännitteen sähköön, niin se toimii huonosti tai ei pysy käynnissä, ja jos liian iso, niin se poksahtaa. Japaniksahan tuo jännite on denatsu, eli sähkönpaine, ja tää vähän auttoi mua hahmottaa sitä. Tää ongelma on kuitenkin helppo kiertää, sillä erilaiset säädettävät yleismuuntimet on tosi halpoja ja helppoja löytää. Niihin pitää vaan laittaa oikein jänniteluku ja plussa ja miinus oikein päin, niin sitten toimii hienosti. Suuri osa mun konsolissa käyttää 9 volttia ja negatiivinen puoli sisäänpäin. Mä en muuten tiedä, mitä tuo edes tarkoittaa. Joten näin monta konsolia omistavalle näiden käyttäminen on oikeastaan helpompaa kuin alkuperäisten muutojen kanssa säätäminen. No siis tietenkin tallessa vielä muutaja pöntössä. Tää toinen on AV-kaapelipönttö. Joka talouskannalta löytyy vähintään nämä 2 pönttöä. Mutta mitäs tehdään, jos konsolilla on sisäinen muuntaja, kuten Nintendo 64 tai Sega Saturnilla? Jälleen kerran tuo yksinkertainen liitin todennäköisesti vaan posauttaa koko konsoli, joten semmoista ei kannata käyttää. Tarvitaan step-down converter, eli semmoinen masina, joka tavallaan emuloi japanilaista seinävirtaa. Sain yhdeltä kaverilta tämmöisen, joka syö ulospäällä 200 volttia ja antaa naaraspäästä ulos 100 volttia, mutta huomaatteko ongelman? Mihin tämmöisen mahdottomattoman töpselin laittaa Suomessa kiinni? Harkitsin kaikki hyvin fiksuja ideoita, kuten mahdottomattoman pistorasien tilaamista jostain tai jatkoroikan sahaamista auki, kun joku fiksumpi huomautti, että eikö parjattua liitintä voisi käyttää jatkotöpselinä. Tämän kanssa tämä toimii oikein hyvin. Ja tämän kasaaminen tuntuu myös jollain tosi oudolta tavalla hyvin tyydyttävältä. Kerran löytyi jostain Klaas Unsolilta myös tämmöinen iso painava mötikkä, joka ajaa saman asian. Tosin Nintendo 64 on siitä poikkeuksellinen, että tämä takaosaamiin virtajohto tulee irtoa, eli onko se puolisisäinen muuntaja? En ole ihan varma, onko tässä mitään pointtia, tai et pystyykö tähän laittamaan eurooppalaisen konsolin tai virtamötikkää, mutta itse ainakaan uskalla kokeilla, kun on näitä muitakin vaihtoehtoja.
Niin, ja se on tärkeää muistaa vielä, että vaikka monien konsolien muuntajia voi käyttää keskenään sekaisin, kunhan jännitteet ja polaisuudet mätsää, niin alkuperäisen NESin muuntaja antaa vaihtovirtaa. Tämä on jollain mystisellä tavalla erilaista kuin tasavirta, mitä käytännössä kaikki muut konsolit käyttää, ja se aivan varmasti boksauttaa ne. Tuon videoeditoinnissa meni niin pitkään, että siinä välissä oli pakko käydä parturissa ja jopa vaihtaa paitaa. Seuraavaksi mulla on suunnitelmissa jatkaa noiden paljon lyhyempi videon tekemistä, jossa esittelee aina yhden Famicomin tai Super Famicomin pelin, jota ei julkaistu Japanin ulkopuolella tai ainakaan Euroopassa. Mulla on tullut 7 uutta tilaajaa tuon edellisen videon laittamisen jälkeen, ja niistä 2 on sen takia, että mä kävin kaverikoneella vähiääni subaamassa, kun ei ollut katsomassa, joten menestys ei ole vielä noussut päähän, ja otan vastaan yleisötoiveita. Mulla ei ole kunnollista ajankohtaista listaa kaikista mun peleistä, mutta mä tein muutama vuosi sitten Backlogerin, joka on nyt aika pahasti jälkeen jäänyt, mutta siinä on näistä vanhoista peleistä melkein kaikki. Niin sieltä voi käydä katsomassa. Ei mulla muuten. Tehdään ensi kerralla.